Tällä videolla käydään läpi pihla ulko-oven asentaminen. Irrota ovilehti karmista. Varmista karmin liitokset. Varmista kynnyksen suoruus. Kiinnitä korkoruuvit tai kiilat. Tarkista vatupassilla suoruus. Nosta karmi aukkoon ja kiinnitä alanurkista paikoilleen. Kiinnitä saranapuolen yläruuvi ja nosta ovilehti paikoilleen. Kiinnitä karmi lukkopuolen ylänurkasta. Säädä tarvittaessa. Kiinnitä keskimmäiset karmiruuvit, kokeile ovea ja säädä. Säädä lukon vastarauta ja kiristä murtosuojaruuvit.